4K Ultra HD-arvostelussa meillä on tänään elokuva Alligaattori vuodelta 1980. Elokuva, joka varmaankin kaikki on nähnyt. Nimittäin tää oli hyvin suosittu filmi, ainakin silloin kun minä olin pieninen videolla. Tää on tullut televisiosta monta kertaa ja tää on semmonen, mikä niinku kaikkea nassikoita ainakin kiinnosti, ainakin sieltä päin mistä mä oon. Tässä on mulla Euroopan Visionin tää leikattu vihreäkantinen alkuperäinen versio. Tätä joskus eti helvetin kauan, siis tää tosiaan tää molokantinen VHS. Sitten tää sai jopa uudelleen video ensi-illan sitten Videolain aikaan tänä Nordisk Film-julkaisuna. Ja tämä on leikkaamaton versio, mistä kansikin ylpeänä mainitsee. Sitten Future-filmi julkaisi tämän DVDn silloin joskus 2000-luvun puolivälissä. Sekin mulla tässä on kyllä. Mutta niistä me emme tänään välitä, vaan me välitämme tästä Scream Factoryn uudesta, no siis 2022 vuoden alussa julkaisemasta 4K Ultra HD-levystä. Tänä on ohjannut semmonen äijä kuin Louis Teague, ja tämä on amerikkalainen elokuva. Ja tässä näyttelee Robert Forster ja Michael Gasso muun muassa. Ja tää kertoo hyvin yksinkertaisuudessaan tarinan siitä, että New Yorkin viemäriin sitten ranchilta on ostettu, ranchilta on ostettu sitten lemmikki eli alligaattori sitten ja semmonen pieni alligaattori ja sitten se tiputetaan vessanpöntöstä alas, joten se jotenkin päättyy sitten tonne, anteeksi, ei New Yorkin, vaan Los Angelesin viemäriin. Sitten mä en oikein tajua, miten se, niinku, ei kai niitä paskapöntön vesiä sinne niinku sadevesiviemäriin pistetä, mutta jotenkin näin siinä käy sitten. No, käy sitten ilmi niin, että siellä on sitten semmonen firma, joka tutkii tämmöistä geenimanipuloitua lihan tuottamista, ja ne on sitten tehnyt koe-eläintestejä, ja sitten tää on sitten laittomasti sitten palkannut Spuken, jota esittää Sydney Lassik, niin palkannut soteen tyypin, mikä käy heittelemässä näitä lihoja sitten, näitä koe-eläimien lihoja sitten viemäriin, ja kuinka ollakaan tämä meidän pikku krokotiilimme on niitä sitten päässyt napostelemaan ja saanut siitä tarpeeksi steroideja, että kyllä meinaan on tullut maailman pisin alligaattori ja on tullut kyllä karmeet muskelit, eli tää on tämmönen 20 metrin pituinen alligaattori, eli tämmönen minibussin mittainen sitten, ja perkeleen vihainen, siellä se saakeli syö tyyppejä ja eläimiä siellä pesässään täällä viemärissä sitten. No Robert Forsteri on sitten tämmönen kyttä, jolla on traumoja sitten, että siinä on joku ampumadraama sitten ollut taustalla, mutta sitten se saa keissikseen, että selvittää tätä, kuka näitä tyyppejä silpoo sitten tuo viemärissä, ja hyvin nopeasti käy ilmi sitten, että siellä on varmaan sitten tämmönen, joka villi elää, ja siinä sitten tulee vähän romanssia tämän yhden, oliko se krokotiilitutkija tai joku geenitutkija naisen kanssa tällainen. Mutta se ei ole tärkeää tämän tyylisessä animal horror elokuvassa, vaan se on tärkeää, että eteneekö tämä ja niin kuin missä tahdissa. Ja kyllä mun mielestä Alligaattori etenee hyvään tahtiin. Sen takia tämä varmaan aikanaan on ollutkin ihan suosittu sillain niin kuin nassikoitteen ja vähän isompienkin keskuudessa. Tämä etenee hyvin ja tämä ei koko ajan ole siellä viemärissä. Eli hyvin paljon, niin kuin, ainakin viimeinen puoli tuntia tässä tämä alligaattori vetää pois sieltä viemäristä ja vetää niin kuin siellä keskellä Los Angelesin lähiöä ja siellä pienessä lammessa sitten ja hyökkää muun muassa häihin ja uima-allasbileisiin ja mitä kaikkea. Eli tässä on ihan kiitettävästi tätä alligator mayhemia ja tässä on ihan hyvät tehosteet kyllä, että tässä on dokumentilla, ei mennä niihin vielä, mutta dokumentilla on kyllä erikoistehosten haastattelu sen efektien tekijästä ja hauska kuulla, että miten niitä on tehty kyllä, ja ihan miellyttävän verisiäkin kohtauksia, varsinkin se hääkohtaus, mitä muuten tästä oli sitten vähän lyhennetty muun muassa tästä vanhemmasta VHS:stä sitten. Ai niin, piti tietysti mainita Henry Silva, eli Henry Silva näyttelee tässä semmoista suurta valkoista metsästä, ja se huvitti mua siinä, että se palkkaa sitten avukseen nimenomaan mustia näitä gettotyyppejä sitten, että suurella minä olen suuri metsästäjä, minä tarvitsen siis alkuasukkaita tähän metsästäjä posseen kyllä. Mutta siis tää on, mun mielestä kaikki on vähän sellainen
kieliposkella tehty. Tämä elokuva tietää kyllä tasan tarkkaan, mitä se on ja mitä se ei. Tää ei ota itteensä kauhean vakavasti, mutta siis ei tää nyt ihan suoraa komediakaan ole. Mutta sillä on vähän semmoinen itsetietoinen, no ei oikein, sekin on ehkä vähän huono sana. Siis elokuva, joka ei ota itseään turhan vakavasti ja uskaltaa olla vähän sellainen hölmö, mutta kuitenkin niin kuin sellainen pokerinaamalla. Ja siis se on mun mielestä paras tapa tehdä tämän tyylinen elokuva. Kyllä, vaikka tätä nyt ei oikein voi sanoa, tämä on 80 tehty, mutta voisiko tätä silti sanoa, että tämä olisi niin kuin viimeinen tämmöinen 70-luvun animal horrori sitten. Vähän niinku tää kerää nämä kaikki tämän animal horror genren kliseet ja mun mielestä paketoi yhteen niinku hyvään ja toimivaan pakettiin tämä. Että jos et ole nähnyt Alligaattoria, niin kyllä se kannattaa katsoa. Mehän katsottiin tää kanavan Supersäkki-jäsenien kanssa joskus laatuaikaa Vilhon kanssa ja totta kai lähetys katkaistiin siinä sitten, koska tämähän on Scream Factory, Shout Factoryn omaisuutta varmaan tämä video sitten, mutta ei anneta sen haitata. Tässä on siis tosiaan tämä 4K Ultra HD ja tässä on 3 diskiä. Tietysti 4K Ultra HD-levyllä meillä on leffa ja kommenttiraita, ei mitään ekstroja ja se on yleensä alan tapa, mikä on mun mielestä vähän ehkä harmi. Kyllä ne varmaan ne ekstrat mahtuu jo tuohon 4K Ultra HD, mutta joo, mä ymmärrän, että siinä on niinku tuplatyö sitten ja kaikilla ei välttämättä ole 4K-soitinta. Joku tostaa ehkä tätä, ehkä myöhemmin hankkii, mutta haluaa katsoa kuitenkin nämä ekstrat, joten että ne on niinku sinne parempi pistää. Mutta sitten seuraavaksi tällä Blu-raylla sitten, ensimmäisellä Blu-raylla meillä on theatrical version, eli sama mikä on tuossa 4K:ssa, eli teatteriversio tästä, plus sitten kaikki ekstrat. Sitten meillä on vielä 3. levy täällä, eli meillä on televisioversio tästä Alligaattorista. Nyt täytyy kyllä valitettavasti sanoa, että mä en nyt katsonut televisioversio, mutta ymmärtääkseni, kuten Halloween 2, niin tässä Alligaattorissa on tehty silleen, että on niin kuin lisätty, tai siis on niin kuin enemmän puhekohtauksia ja sitten näitä goreisimpia kohtauksia on sitten typistetty siinä, eikä mitään kiroille eikä semmoisen, joten lähtökohtaisesti nämä televisioversio-ekstrat ei sinä, tai siis televisioversion katsominen ei sinänsä kirjoita. Jos ei nyt ihan paskaa puhu, se ei lue tässä special featurein täällä takakannessa, niin tässä taisi olla erikseen ekstrana nämä kaikki televisioversion kohdat. Jos vittu, mä en nyt muista, mä en tarkasta sitä nyt ennen kuin aloin nauhoittaa, mutta jos näin on, niin mun mielestä se on niinku paras tapa tuoda nämä tämmöiset ekstrat esille seitä sitten. Tää on 1.85 widescreen kuvalla, löytyy englanninkieliset hard of hearing tekstit ja ääniraita nyt ei ole mikään Dolby Atmos, vaan se on ihan DTS mono, alkuperäinen mono ääni. New scan from the original negative ja siis kyllä täytyy sanoa, että siis okei, mä oon nähnyt Alligaattoria aika monta kertaa, vähän ehkä liiankin monta kertaa, ei tää nyt ehkä niin klassikko elokuva, mutta siis vittu, varsinkin verrattuna tähän Future-filmin DVD:hin, no VHS:stä sen puhumattakaan, niin siis kuvanlaadun laadullinen harppaus on huikea verrattuna siihen. Niin tässä niin on monta mustaa kohtausta, mistä ei paljon näe yhtään mitään. Ja siis tää Alligator on paljon pimeässä kuvattu ja tää todellakin hyötyy siis siitä tästä uudesta niin 4K Ultra HD-käsittelystä kyllä. Pimeät kohtaukset saa enemmän yksityiskohtaa ja myöskin valoisat kohtaukset pitäisi saada enemmän. Siis se kontrasti pitäisi olla yksinkertaisesti ylivertainen verrattuna esimerkiksi tähän Blu-ray-versioon, mitä tässä on. Ja mulla ei siis todellakaan mitään valittamista tästä. Mä en nyt ymmärrä, että tämä ei ole mikään kenenkään firman katalogin se ykköshelmi eikä mikään referenssimasku kenenkään kotiteatterissa, mutta tämä elokuva ei varmasti edes elokuvateatterin ensi-illan aikaa ole näyttänyt näin hyvältä. Kyllä se sen verran kristallin kirkas kuvanlaatu oli ja näki hyvin selvää pimeässä ja näki selvästi, että joo, tässä kohtaa on toi Alligaattori on kyllä muovia ihan selvästi, koska tässä oli käytetty niin, että välillä alligaattori ja semmonen iso alligaattori, semmonen nukke, helvetin iso nukke, ja sitten välillä oli kuvattu pienoismallia, mihin on tämmönen krokotiilin poikanen pistetty, niin siis varsinkin, no kyllä ne kohtaukset sä pystyt varsinkin jos on vähänkin elokuvaa itse tehnyt, niin pystyy kyllä spottaamaan helposti ne kohtaukset, missä se on lelu ja missä se on oikea alligaattorin pento.
Mutta siis varsinkin tässä niin näkee justiin ne puvun, että okei, nyt se näyttää muovilta tällä. No tietysti joku voi sanoa, että eikö se tee sitä filmistä huonompaa, mutta ei mun mielestä. Mun mielestä, siis mä nautin kristallin terävästä kuvasta ja tällä, ja siis niin kuin, on hieno nähdä niin kuin siinä tarkkuudessa nämä elokuvat, minä ne on kuvattu, tai siis siinä... Siis niin tarkkana kuin mitä matskusta lähtee kyllä, että niin kun, vaikka se nyt vähän näkyy, joku saumat saattaa näkyä, niin se vaan lisää mun mielestä charmia kyllä tämmöiseen elokuvaan. Ja se pitää sanoa vielä, että tämä 4K Ultra HD Disc on kyllä niin kun, siis aluekoodit on totta kai. Valitettavasti molemmat näistä Blu-raysta on sitten aluekoodattu koodi A:lle. Ja se nyt ei sinänsä haittaa, mutta jos esimerkiksi mä, joka tykkää katsoa ekstroja, niin jotta niitä voi katsella, niin tarvii sitten olla aluekoodi vapaa soitin. Tässä oli hyvät ekstrat tosiaan, niin tässä on monta haastattelua. Ensinnäkin siis pitää mainita, että tässä on Robert Forsterin ja ohjaaja Louis Teaguin kommenttiraita. Sitten tässä on, ekstroilla on tosiaan Blu-raylla, niin tässä on haastattelua Robin Rikerilta, joka on tämä naispuolinen näyttelijä tässä, Robert Forsterin love interest, ohjaaja Louis Teaguin haastattelu. Ja sitten efektimies Bob Shaw, Robert Short. Ja sitten käsikirjoittaja John Saylesin haastattelu vies. Mutta se, mitä kansi ei jostain syystä mainitse, en tiedä minkä takia, eikö ne ole niin kuin, tiedätkö, sitä matskua niillä ole ollut vielä, kun ne on tehnyt tämän skannauksen, tai siis tehnyt nämä kannet, vaan mikä siinä on, mutta siis tästä huolimatta tässä on ekstrana, mikä lämmitti tosi paljon mun sydäntä. Tässä on Bryan Cranstonin haastattelu, eli tiedätte Bryan Cranstonin, siis mikä on aika isokin nimi nykyään, on ollut Godzilla-filmissä, on ollut Breaking Badissa, Breakkas, ja ollut Seinfeldissä, missä kaikki tosi monessa tuotannossa on ollut. Ja Bryan Cranstonin, miten se liittyy tähän, eihän se edes näyttele tässä, mutta se liittyy siten, että se oli tässä elokuvassa, se oli se ensimmäinen gig niin kuin elokuvan maailmassa, se puhuu siitä, kun se oli assarina tätä elokuvaa tekemässä, ja se puhuu siitä, kuinka lämpöisiä muistoja hänellä oli. Ja puhuu myös siitä, että kerran oli ihan paskat housussa, kun Robert Forster yhtäkkiä hyppäsi sen kyytiin, kun oli ajamassa kuvauspaikalla. Ja sitten se oli tullut tosiaan, Robert Forster sanoi, että moro, hei, mä oon Robert Forster. Kukas sä oot? Että joo, no mä oon Bryan, että mä oon täällä assarina tällä. Ja niin kuin puhunut ihan niin kuin sellainen, niin kuin, tiedätkö, ei mitenkään niin kuin, tiedätkö, että jaa, sä oot assari, vittu mä en sulle puhu, eikä mitään, vaan puhunut ihan niin kuin, kun hän olisi niin kuin vastanäyttelijä tai jotain, ja niin kuin hyvää läppää heittänyt. Ja Bryan Cranston sanoi, että tosi lämmöllä muistelee, ja niin kuin siten niin kuin vielä se, että siitä hän oppii, että niin kuin aina kun menee itse kuvauspaikalle, niin ei ole ketään niin pientä nimeä siellä, ketä ei voisi jutella niin kuin niin kuin vanhan kaverin kanssa. Tämä oli semmoinen ekstra, mikä lämmitti paljon sydäntä. Ja se vielä tästä kannesta täytyy sanoa, että tämä nyt ei välttämättä mikään kaikkein paras ole tämä slipcoverin tämä uusi kansi, mutta onneksi täällä sitten on tosiaan tämä alkuperäinen kansitaide kyllä. Mä kyllä tykkään ehkä tästä, missä on näkyy tämä koko viemäri tässä. Se näkyy itse asiassa tässäkin kannessa, mutta vähän pienempänä, mutta jostain syystä tämä on ehkä se siistimpi. Mutta toki ymmärrän, että tässä on haluttu keskittyä tähän itse asiaan, eli alligaattoriin. Oliko tässä käännettävää kantta? On tässä käännettävä kansi, mutta siellä on sitten vaan toi uusi. Kyllä mä mieluummin pidän tämän vanhan perinteisen julistetaiteen tossa. Joo. Hei. Siinä oli mun alligaattori 4K-juttuja. Hei, ootko sä nähnyt 4K:na alligaattori? Ootko sä yleensä nähnyt? Mitä mieltä olet alligaattorifilmistä? Mitä mieltä olet alligaattorin 4K Ultra HD-julkaisusta? Ja aiotko hankkia siinä? Meinaan, jos sulla tätä ei ole vielä, niin mä pistän tohon videon alle linkkiä sitten, että mistä sen voi saada sitten. Että jos niitä kautta sitten käy tilaamassa Vilmiä, niin supporttaa sitten tätä kanavaakin. Eli se on win-win situation, ei mitään. Jes, hei, tykkää videosta, jos tykkäsit, ja tosiaan tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, ja palataan sitten seuraavissa videoissa aiheisiin, uusiin kuumiin videoaiheisiin. Se on moro!